tällä on niin suuri merkitys, että jos ei tätä olisi, niin melkein nälkään näkisi. Ruoat ei aina välillä riitä. Sen takia on pakko tulla tänne. Se tekee, että ei rahat riitä muuten, jos ei tässä käy. Sitten ei aina joka paikassa ja se riitä se ruoka, mikä jaetaan. Että ei saisi sulkea mitään paikkoja. Se on tarvitse ruoka. Mun mielestä ei tämmöisiä pitäisi lopettaa. Eli meidät on tämän koronakriisin keskellä pakotettu löytää korvaavat tilat tälle ruoka-aputoiminnalle tämän vuoden loppuun mennessä. Poiketen virkamies esityksestä, mikä olisi antanut siirtymäaikaa ensi vuoden loppuun. Työn täytyy jatkua ilman mitään poliittisia riitoja tai puolueen riitoja, koska tämä on niin kuin yhteistä työtä koko kaupungin eteen. Kaupungilta ei virkamiehiltä hekään tiennyt vastausta siihen. Ja nyt tämä päätös on perusteltu yhdenvertaisuudella ja sillä, että tätä tilaa on käytetty enemmän kuin sallittu. Me ei nähdä siinä kyllä mitään yhdenvertaista, että sitten meille tarjotaan näitä samoja tiloja vuokralle kuitenkin huomattavasti korkeammalla hinnalla, mitä nämä naapurit tästä maksaa. Viime kesänä tuli semmoisia lähetyksiä meille tänne, missä oli yli 5000 kiloa niin vesimelonat, kun oli 5400 kiloa kerralla ja muuta tavaraa sen päälle. 15:00 yöllä me lopetin ne jaot sitten, koska viimeiset haki silloin. Me oltiin yötä päivää täällä läpi. Et keskellä yötä, kun muut on nukkumassa, me jättiin ruokaa täällä. Semmoisia 10 tunnin työpäiviä tehtiin täällä. Et siinä mielessä tämä on niinku vähän erilainen jakopaikka, koska meillä ei ole semmoisia kellonaikoja, että me lähdetään heti kotiin, vaan me päivistetään joskus täällä ihan yöhön puoleen yöhön asti. Ja nyt viimeiset joulut on sellaiset, että 15-20 tonnia joka joululle jattu. Sitten tulee rekoilla tavaraa tänne. Ja nyt on niinku vaatimus, että meidän pitää tyhjentää tuo toinen puoli. Kun ajatellaan, että tuommoinen määrä tulee ruokaa, niin me odottaisiin pihalle ne kaikki laittamaan. Tärkeintä, että tämä työ menee nyt eteenpäin, että ihmiset saa sen ruoan ja avun. Ja me otetaan ne ihmiset huomioon, ne saa myös sitä apua, että niitä joku huomioi täällä. Ne saa nähdä toisia ihmisiä korona-aikana, kun yksinäisyys kasvaa kodeissa ja ihmisellä on tosi kova stressi ja ahdinko ja pelkotiloja ja kaikkea. Miten tästä eteenpäin, niin me yritetään rohkaista näitä ihmisiä täällä. Poliittiset päättäjät puuttuu tähän virkamiestyöskentelyyn järjestötasolla ilman järkeviä perusteita. Ja nyt kun täällä kuitenkin järjestökentälläkin on moni toimija lähtenyt itse ehdolle, niin se näyttäytyy äkkiä siltä, että tämä käy enemmän henkilökohtaisemmaksi heitä kohtaan.